maanantai-aamu ja työmies Jorma menossa töihin. Rankka viikonloppu, niin voi tapahtua vähän virheitä. Oi, elikkä valot tippui. Nostetaan sen pystyyn. Joo. Oi saakeli. Nyt meni vaseliini tähän valon päällä. Mitäs nyt tehdään? Syttyykö se palaa? Ei. Ei se syttyy palamaan. Aina. Ei, mitäs sitten jos tästä tuli vaseliin pois tästä valon päältä? Hyvä tehdä näin. Noniin, kato. Valo tuli puhtaaksi ja eihän mitään sähköiskuja. Vähän saanut ja näköjään toimii vieläkin.